Niin, moi. Salovi Voga pelaaneet tällä moi ja hei. Tykkää videosta ja tilaa kanava, jos tällä jatkaa aiheena. Video kiinnostaa jatkossakin. Mutta joo, tosiaan. Kuten jo video oppiko näette, niin kyllä. Pappi Laine teki jatkosopimuksen Jingle Jetsin kanssa. Ja joo, eli Pappi Laine teki jatkosopimuksen ja muetaus tää uutinen, eikä siis tosiaan. Nyt se tuli, Pappi Laine teki sopim, ei Jingle Jetsin kanssa. Palkka nousee ensi kaudella. Pappi Laine on tehnyt sopim, ei Jingle Jetsin kanssa. Tuoreen sopim on 2-vuotinen. Pappi Laine allekirjoitti 2-vuotinen sopimus ei Jingle Jetsin kanssa uusi sopimus toi Laineelle. Ensimmäisenä kaudelta 6 miljoonaa ja toiselta 7,5 miljoonaa dollaria. Laineen keskiarvo eli kaphinta oli olevaa kaudelta 6,75 miljoonaa. Oho, aika paljon. Joo. Laineen sopimuksesta kertoo TSN-toimitusjohtaja Darren Gollinger myöhemmin tiedon vahvistin Jets. Laineen sopimus saaka venyi pitkälle, sillä NHL-runkoja kävi ensi viikolla, eli tällä viikolla, koska vaan kun varmaan pidetään tällä viikolla. Joo, eli tämä video tulee niinku torstaina ja NHL alkaa. Eikä tää video tulee tiistaina ja NHL alkaa torstaina. Kyllä. Kyseessä oli niin sanottu siirtosopimus. Suomen syökkäjä oli viime kauden jälkeen rajoitettu agentti, jotta ainoa Jetsi sai neuvotella. Siirtosopimuksen myötä Vingepä on 2 vuoden päätty tarjottua Laineelle vähintään 7,5 miljoonaa dollaria arvoisen sopimuksen hänen seurassaan. Laine on 837 pelaamassa NHL-ottelussa iskenyt tehopisteessä 110 plus 74, eli 180 4 tehopistettä. Ja tässä onkin joku pikkuinen video. Video Laineen aamuharjoituksista. Kuunnellaanpa tuo. Voidaan katsoa tää. Aamulainen videohaastattelussa Tappara hyökkäjä, voiko näin sanoa. Ehkä Winnipeg Jets kuitenkin. Patrick Laine, reeni tohi. Miten jaksat tuossa temmossa? Noilla on kuitenkin pelejä alla. No, ei, vähän haapotti sanotaanko näin. Et kuitenkin eka joukkue reeni oikeastaan viime huhtikuun jälkeen. Niin kyllä sinä vähän huomasi, että äijät on mennyt vähän pitempään tässä, mutta hyvin siinä jakso mukana kyllä. Kyllä sitä huomaa vielä, että jotain tässä on oikein tehty kuitenkin. Sieltä tosiaan jäällä näytti. Mihin on keskittynyt nyt reenikaudella? Ihan samoin juttuihin meidän ennenkin, että koittaa saada voimaa lisää ja sitä voimaa sit jalostettua vielä nopeudeksi. Niin siinä oikeastaan ollut mitä mä oon reenannut ja jäällä koittanut olla vähän enemmän kuin normisti. Niin oikeastaan siinä on. Onko sulla tarkoitus olla kuinka kauan täällä Tampereen päässä? No siis niin kauan kun saa olla täällä, että kyllä mä niin kauan ennen kuin nimi on paperissa, niin kyllä mä tässä oon, että hieno homma kun pääsin heidän mukaan tässä reenaan, että on se vähän eri vetää tässä kun vetäis yksikseen tuo, niin mutta kyllä tässä tarkoitus nyt niin kauan olla ennen kuin tonne mennään. En kysy sun sopimustilanteesta, koska vastauksen arvaan, mutta minkä takia niin monta isoa nimeä on vielä ilman sopimusta ylipäätään?
Niin, se on hyvä kyssäri, että kai ne odottelee sitä, että joku tekee sen ekan sopparin ja siitä sitten lähteisi, mutta joo, ei ole itse ainakaan aikaisemmin nähnyt, että noin moni olisi niinku ilman sopimusta tässä vaiheessa kautta, eiköhän se siitä sitten, kun yksi lähtee ja saa sopparin, niin eiköhän se siitä sitten aukea. Tapparan kannattaja tietysti kiinnostaa yksi kysymys ylittö muiden. Onko mitään saumaa teoriassakaan, että sä pelaisit tuossa kirvespaidassa tässä syksyllä? Ei ole mitään kyllä. En mä siellä pelaanut. Vaikka täällä on hyviä muistoja, hienoa ollut Tapparan paidassa vetää, mutta en tu tänne kyllä pelaan. Ei siinä sen kummempaa. Tää tuli selväksi. Kiitoksia. No niin joo, elikkä. Minä olen tuollainen haastattelu. Joo, tosiaan. Eikä muoke sen kummempaa, että meidän mielipi on se, että hyvä, että lainet teki tuon sopimuksen. Ehkä vähän alo endiä, mutta katsotaan sitten pari vuoden taas, minkä aika näyttää ja tälleen. Ja mutta myöskin kertoo oma mielipiteeni alas tuolla kommentissa, kyllä. Mutta joo. Ei ole oikein sen, kun mä olen ihmisessä kanavan tilaukseen ja tykkään videosta, jos tämmöisiä videot kiinnostaa sinua jatkossakin. Mutta joo, ei ole oikein sen, kun mä tykkään videosta ja tilaukseen. Se on ensi video. Moi moi!